lah, Victor. Mäkin tähän, et saa.
vissi muistaakseni biisissä, mutta jätkä oli silti se laulaja. Ei ole. Se on tullut vittu mahtavaa taas matsku. Oli! Oon kyllä kuullut sen, että siis satana... 4 minuuttia jo. Rotten West, missä ei ole remuraita. Et oo kuullut. Siltä nää laulat siinä. Siis Miika, tää on tosi epäilyttävää, että hän ei... Mitä te laulaa? Jos Ville ei oo kuullut Rotten West, missä ei ole demo, niin sittenhän mennään niinku... No mutta tosi vakavi. Ei, jos joku sen kuulee, ei sen jälkeen pysty enää laulaa, koska mitään enää ei voi tehdä sen. Kaikki on jo tehty. Kaikki. Elikkä siitä tulee mieleen, että niin kuin mä sanoin tänään, että tämä biisi, tästä biisistä on tullut todella rakas. Ei luu. Se on tullut muutaman kerran veittyys. Ja ei voi muuten sanoa, että niinku syövän poista rakas. Varsin se riffi lähtee, kun se tunne kun lähtee, niin se lähtee todella syvältä. Ja... Niin kuin mä tietin, kun mä voin puhua bändin puolesta joka jätkellä, kun yhtä hymyä, että taas mentiin. Oi vittu. Ei voi muuten sanoa, kun tässä on aivan ihana. Oo se vittu. Eikö jätkällä kyllä ei sanoa, että nyt lähti satana. Mutta kun se lähtee se ekan riffi, niin katso tännekin yleisö, että ei vittu, on nyt hyviä. Ei tosiaan. Eikä se tarkoita sitä, jos me ollaan kyllästyneitä siihen. Niin. Ei tosiaan.
kiva. Ekan oli ihan pikkutumpu, mikä lähti silleen, kun nykään saa pää eteenpäin, lähti tilti, mutta toisella kerralla oli semmonen nyrki kuin paakka. No se oli kuin koletti siellä. Lähtenyt mihinkään, saatana, niin lopakka vettä, vaan itse saa paakkamassa tuonne, saatana, emekille. Meikäläinen tulee tällä tavalla peräkkäin. Tuli pahan näkärmä, jatka tuolla sinne. Biisi loppui, kaalasta kiinni. Eli, mikä näistä? Kolmeen valtaan. Mikä malli näistä? Tämmönen. Ja koko oli tänne. Tosi, ole ja kiitos. Tämä sillä tavalla, että tässä lukee Vasulle kiitos kaikesta tuesta. Okei, okay? Jos et halua kiitoksia, laittaa Vasulle kiitos kaikesta. Jos ei sekään vielä Vasulle kiitos. Ja jos ei vielä sekään Vasulle vaan. Sitten muutama saatana kaljapätin.
Ja tuossa kaljaa auttoi sen pahalan pois, vittu kun näkii niin, jotenkin vittu ainutkään sitä tapahtuu. Niin, niin, kun ei sitä pysty nauttii, jos on hirviä kamukkapuolta. Kyllä varmaan hapeittana olet tämän pajan, mä voin kyllä pestä tämän sulle, tää on ihan hikinis. Onnistusko tekee? Katsotaan. Mitä pystyt?
kerran ja jonkun verran. Listan vaan tää tästä auki. Lokio on hitsattu. Elikkä se on tuota punttia vasten yrittää kiristää sitä. Peräpuolen lista pelkästään irti! Oo sinä satana hiljaa sinä. Mut tota, kokeilenko mä vaan tätä tuota enempi auki? No ei se paljon hyö. Se voi mennä vaan hajalle, me ei saa tätä enää kiinni. Joo. Se on pakko, otetaan tuo lista irti. Otapa tuo rauta. Anna se pasari laukku siis. Kiinni, jos... Arva mahtuu. Ei se mahtuu. Ei pitää se pasari ottaa vissiin erikseen. Yritä ekannetta. Saatana mitä. Sentence! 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 Per-se-se. Per-se-se. Tää on meidän kasvu. Tää on meidän kasvu. Tää on meidän kasvu.
sen joku Postnordin puolustus ei saa... Mä en oo sen niinku kaverin kanssa. Ei vittu voi jäädä. Ei jos kukaan päällään, niin on vartio. Ole hyvä. Mitä? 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 So yesterday you were certified gold veteran. So 15,000. So of course, being fast that we are, we acted and got you something. We couldn't let this go unrecognized. So it's not just for 16 years or whatever doing what you do, but for this record especially. Thank you.
do. Only up to Tonelli. If all the guys who play city music get one of these, so there's hope for. Yeah. So guys, cheers. Yes. Congratulations. Cheers. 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 Can you show them? Has it been a bike? Yeah, a bike. Lähdäpä veskulle sitä paikkaa. Lähdäpä veskulle. Tuonne. Wow, shit. Mitä siellä on teet? Wow. Onko mossa tarina? Tuossa. Teet itse valinnan.